Kymenlaakson uumenissa ikivanha kylä, täynnä historiaa, vieläkin elää täysillä. Vanha meijeri on nykyään taidekeskus, vaka vanha juustopata myy Sippola olutta. Vappumiitingit, kaikki konsertit, paikalliin San Siro, tanssilava hieno. Siinä on monta syytä saapua Sippolaan, rynnissis kuin hirvi. Suorinta tietä Sippolaan. Silloin kun rakentui uskotilainen kirkko, ei aavistettu, että saapuis heavy metal joukko. Niin vaan sitten sattui 2025. Rock'n Sippola toi mättömusan Sippolaan. Vappumiitingit, kaikki konsertit, paikalliin San Siro, tanssilava hieno. Siinä on monta syytä saapua Sippolaan, rynnissis kuin hirvi. Suorinta tietä Sippolaan.